äijä kuule peukilta 205 on mennyt mulle mittattava 50,2 autostudio vai mikä se on vahvisti. Ja Jensseni 50. Ne oli vienyt tuon mittarin 128,7. Ihmiset ajavat työssään, ehkäpä aamulla ne nukahtaa rattiin. Ledien valossa poika pistää parasta nuhapumpullaan. Ja yläasteelaisia, niitä istuu kyydissä. Ja ikkunasta paiskoo valoissa tyhjiä pulloja ojaan. Kaikki samoissa valoissa notkutaan, kunnes valot vihreiksi vaihdetaan. Kuinka paljon mahtuu pieneen Corollaan, Hiltemaan tavaroita. Kuinka monta mahtuu pieneen Corollaan, ajukuusia, melkein uusia. Kuski katsoo peiliin ja huomaa vierestään